Friisiläinen hevonen on kotoisin Friislandista, Alankomaiden pohjoisesta provinssista. Se on ainoa hollantilainen alkuperäisrotu ja siitä on kirjallisia merkintöjä rotuna jo varhaiskeskiajalta. Erityisen kuuluisana on jäänyt historiaan Ori Bruso, joka on ensimmäinen friisiläishevonen, joka mainitaan nimeltä maalauksessa vuodelta 1568. Shetlandin pony on yksi vanhimmista ja puhtaimmista roduista. Sen tiedetään olleen olemassa yli 2000 vuotta synnyin sijoillaan Shetlandin saarilla. Shetlandin pony on pienin Brittein saarten alkuperäisroduista, sillä aikuisiällä sen säkäkorkeus ei saa ylittää 107 senttimetriä. Joten siitä lisätietoja löytyy kasvattaja Taina Tommilalta. Sitten jatketaan vielä sektio C:hen ja taas käsi reippaasti ylös, jotta tiedetään, missä meidän Velsektio C menee. C on koptyyppinen poni, jonka säkäkorkeus on enintään 137,2 senttiä. Tänään C-sektiota edustaa 7-vuotias kantakirjaohi Moonlight Sir Arthur, eli Arttu, esittäjänään Heli Väntsi. Ja tuolla puolella ei ole
vuorossa. Jos se kääntyy rapsuttaa mua pyllystä, niin tää jalkahan menee vaikka mihin, ettei oikeesti veny. Koska se mitä mä haluan venyttää on tämä. Ja nyt sen pää, jos me halutaan maksimoida venytys, niin se kääntyy tuonne vastapuolelle ja ylös. Ja silloinhan näette, kun tää venyy. Moni hevonen ovelana välttää venytystä. Rapsuttaa omistajaa pyllystä, sit kun se jalka menee, niin omistaa, että voi miten venyy. Mitähän ei oikeesti tapahdu. Hevoset on fiksuja. Hän menee vaan. Kato nyt. Hei, hevonen unohtuu. Mitä ei saa näin.